lahjoja auki. Tietty kukkarulku ei mikä tuolla on. Se on vaihtanut ainakin 10 senttiä paikkaa, kun mä viimeis näin. Se on kukkarulku. Eikö? Mitä sieltä tuli? Sieltä tuli semmonen miten se lausutaan hieno? Reesitakki, mikä se? Reesitakki. Hieno. Mitä vilota? Tuota kuva hei, nyt naama näkyy hyvin, jota kuva nyt. Nyt se on hyvä takki. Oliko sopiva? Ihan sopiva. Ihan sopiva. No niin, onko mä nyt muorissa? Mä muorikas. Muorikas. Joo, se on. No niin, nyt ota kuva. No joo. Noin. Hyvä. Istu. No se sä tulet istu. Tulee. No nyt. Mitähän täällä on? Nyt otan sellaisen kuva, ku... Hän siis nakertaa paketti auki. Tämä on komea kortti minun. Samanlaisia. Oi mässöjä! Kuinka omaperäinen joululahja? Ihania mässöjä. Mikä on? Mässö on kaikki. Karamelleja. Karamelleja. Väijö ja ammenneetta. No niin. Joni. Oh no, mitäköhän siellä on? Ei välttämättä. Keltä se oli? Minä olen ottanut tosiaan. Keltä hän oli? Siellä oli Timalki ja Joja Agne. Niin, keneltäköhän se on? Ja sen takia se on parempi, että armi, että aukaisi. En mä tiedä. Oikein lopikko. Mä haluan nähdä sitä ihmeen. Sä nyt huutele siellä etukäteen. Niin. Sano sit jo sysähtää hei. Joo, me saadaan nyt ruveta pelaa parisuhdepeliä. Parisuhdepeliä? Niin, sitähän pelaa. Me ollaan pelattu jo pitkään aikaa tässä. Testaa parisuhdepeliä. Mutta tää on nyt ihan tämmönen lautaversio. Joo, siis voi ihan tosissaan sit sanoa hänelle huomenna aamu, että asia oli näin, kun hän väittää huomenna aamu taas, että se ei ollut niin. Joo, asia ei, se voi pelillä näyttää sit toteen. Tuntemisleikki aikuisille. No niin. Ootsä Anne tai? Se on niin virallinen nimi, joo. Se on monta muutakin nimiä. Niin, mutta tuntemisleikki. Joo. Mennään. Ai mulle sitten. Pidä vaan siellä itsellä. Heti tulee parisuuden ongelmi. Eikö se pitää sitten meidän pelaa nyt sitten? No niin, me aletaan pelaamaan. Otapa tämän yhden... Sami yhden viskipaukun vielä, niin sen jälkeen voi alkaa pelaamaan. Joo, Sen verran kiinni, ettei nyt ainakaan hajoo minun takia. Silloin se oli ehjä, kun mä sen pakkasin. Joo, toi. Mä pakkasin sen niin, ettei se hajoo.
Vieläkin katsoo. Se on sun puoli. Jos se on kiitty, niin tämä menee vähän täällä. No niin. Aha, no tapa aikoi. Ota vaan seuraavaksi. Mitä sanotaan? Niin, että ne se on halattu ennen kuin saatiin. Niitä on pussattu. Tämä on kaunis, tämä pysyy aina esiin. No Melillä, hyvää joulua. Hei, äiti. Katsotaan minkälaisia lahjoja. Tee äiti, tee äiti. Eikö se ole niinku tee hoppari aikoina? Tee äiti. Hyvä kun tee äiti on siitä. No. Mä en mä katso. Mitä sä katot? Mulle, oispa massia. Sä oot pelkän joulukortin. Mä sain tällaisen. Ottaisin täällä rahaa. Ainakaan täällä ei oo korttia. Oot sä varma? Ainakin ihan yksi on aika ohut kortti. Ehkä tää on tyhjä. Jos siellä on paperi, niin mä oon rahaa. Kyllä. Mä otan vähintään sellaista punaista seteliä. Näytä nyt miten suuri seteli. Ei oo terveys niin sinne jolle. Se on rahaa. No mut hei katso. No Marimekko muki. No. Marimekko muki. Niin. No niin, nythän sä oot rahoissa se. Juu. Lappuja on 20. Nyt sä oot rahoissa. Sen mä kyllä oon. 120 markkaa. Mitä täällä saa ei mitään. Se on kalleja. Annat sä sen kameran. Otas sit tämmönen pieni. Meli! Oi, Jästi. Meli! Mitä sulla? Kyllä. Hei, sä oot parantanut käsialas. En kai. Tää ei oo enää niin jonimainen käsiala. Tulee keijopaketointi mieleen. Oot sä paketoinut? Kyllä. No ei mitään keijopaketointi. Mä olen tehty. Mitä? Karkki. Nallekarkkeja, mitkä on vähän liiskautunut. Mitä? Nallekarkkeja. Tässäkö? Siinä on pari nallekarkkeja. Kyllä. Aha, kaksi nallekarkkeja. Siinä on enää yksi, kun on vähän liiskautunut. Ihan liiskautunut versio, kyllä. Se jäi mun kannettavan alle, niin sitten ne suli sinne. Joo, kiitos. Suutari. Suutari on tuohon joulua. Ei se ole kovaa tehty. Mikä kehto se on? Se on semmonen avainketju. Tää valitti, että hänen avainketju ja kaula. Avainketju ja lompakko ja kaikki aina ottaa. Kiva, se kävi täällä. Kiva, moi. Tieto tuolla. Vodkakarkki. Oi, oi. Nyt! Nyt voi vetää perseen. Nyt voi, no nyt melkein oli jo ja kohta mennään taas. Suklaalevy. Mitä suklaata sä sait? Pähkinäsuklaa. Wow. Hei, täällä on vieläkin. Onko? Ja mä luulen, että ne loppuu jo. Jako! Tosi varma. Rajoittaa nyt vähän. Yeah.
että meillä on lasi lisästä. Menee mukavasti hänet viikko, kun hän kasvaa.